Kiitos. Puolta päästä sitten kaikki helpoin. Huomenta Paraisilta. Huomenta. Täällä on ihana aamu. Me ollaan kypärät päässä, niin kuin näkee, Veeran kanssa täällä lähdössä pyöräilemään pientä saariston rengastietä. Nyt kun on marraskuun, niin me päästään ihan koko rengasreittiä heittämään, mutta mennään maistelemaan pikku pätkä sitä ja katsomaan, mitä Parainen meille tarjoaa. Nyt me pyöräillään tästä tuonne Nauvoon ja näytetään teille kohta, minkälaista maisemaa täällä on. Tervetuloa mukaan! Let's go! Let's go! Täällä on tämmönen tila. Ja täällä on niin upea sää. Taivaan nyt on auki, kun on niin aikainen aamu. Mutta ei usko, että on marraskuun puoliväli. Siis paras mahdollinen sää. Mitä hittoa? Tää on ihan rauhakkaan. Todellakin. Nautiskellaan itsellä. Täällä on aika liukasta. Ei pääse ihan ylös asti nyt tällä kelillä, kun liukkaat kalliot. Mut hienot on maisemat tässäkin. Tuoltahan me nyt sitten ollaan lähdetty tänään liikkeelle. Ja ei me olla ihan hirveän pitkälle vielä päästy, kun ollaan tossa. Käytiin tuolla kalliolla tossa ja nyt sitten lähdetään eteenpäin tuonne Nauvoon päin. Ja huomenna käydään Seilinsaarella. Me poikettiin tosta saaristotieltä tänne Lillandetin tielle, niin toi kahvilanpitäjä sanoi, että täällä on tämmösiä kivoja maisemia, niin tehdään tämmönen pikku kieppi. Täältä löytyy lampaita. Nää on uteliaita lampaita. Moi! Sähköpyöräasema näyttää tällaiselta. Täällä onkin joku korjaamassa pyörää. Tänne saariston rengastielle on rakennettu tämmöisiä sähköpyörien latauspisteitä tai pyöräpalvelupisteitä, joissa on pyöränkorjausvälineitä ja sitten tällaisia lukittavia latausasemia, mihin voi laittaa vaikka kännykänkin latautuu. Siellä on pistorasia ja täällä on nyt meidän sähköpyöräakku latautumassa. Jätetään se sinne yöksi latautuu, niin se on aamulla sitten täynnä.
tää menee lukkoon sillä tavalla, että laitetaan näin. Ja sitten laitetaan numero ja lukko. Ja sitten sama uudestaan. Mahtavaa. Joo. Tänään saa nostettua pyörän, siis sitten kun sitä korjaa. Täältä löytyy kaikenlaisia työkaluja, millä saa sitten pyörän fiksattua. Aikamoinen. Sitten se oli pumppukin. Jalkapumppu. Nyt täällä on kato marraskuussa laitettu nämä pyöräpalvelupisteet siihen kuntoon, että keväällä on sitten hyvä tulla tänne pyöräilemaan, kun löytyy työkalut ja kaikki palvelut. Tuon saman EU-hankkeen myötä täällä on myös tämmöisiä opastetauluja, joista löytyy infoa esimerkiksi bussiliikenteestä, lauttaliikenteestä, säätietoja, reittejä. Sitten täällä katsotaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Valitaan suomeksi. Tässä on meidän huominen bussikin vielä kaiken lisäksi. Löytyy ravintoloita, majoitusta, nähtävyyksiä, aktiviteetteja. Ja siinä on kaikki reitit, vau. Nyt se miettii. Mä painoin sinne sitten kunnolla. Ai meidän pitää valita, mihin me halutaan mennä, niinkö? Katso, opetellaan. Ulalala. Var är vi här? Nagu. Ja sitten... Katso, kuin nykyaikainen. Paineista. Mitä me halutaan katsoa nyt? Katso se laterna. Lanterna. Lanterna. Se on se meidän yöpaikka, mihin me ollaan menossa. Mut se, mikä se ruokapaikka, missäköhän se on sitten? Jossain. Tuossa! Se on vieressä! Kato kuin hirveen kätevä! Ja huomenna me mennään Seilin saarelle, jo me voidaan nyt katsoa, että se on siis tuolla. Lähdetään tästä satamasta huomenna aamulla veneellä tonne. On parainen tarjonnut tänään meille aika lailla parasta. Todellakin. Varsinkin äskeinen. Niinpä. Kylmäpulahdus. Oli aivan ihanaa. Uudelleen syntynyt olo. Todellakin. Näissä maisemissa ja siis toi auringon lasku. Vau. Wow. Niinpä. Mitä eletäänkö me marraskuuta? Ei niin uskoisi. Ei todellakaan. Nyt vähän käppäillään ja sitten vielä illalliselle. Niin päivän kruunu. Oh. Sinne mennään syömään seuraavaksi. Tsin tsin. Alkupalat. Sulla oli pippuri. On, nami. Ja mulla oli karitsaa. Jälkiruoka vielä. Menee ihan toiseen maahan. Niin menee. Hyvin mahtuu. Hyvin mahtuu. Seilin saarelle. Kyllä. Yes.
pähkinäaamu täällä. Ai että. Kaamos aurinko. Huomenta. Huomenta. Tervetuloa Seilin saarelle. Me luettiin tästä tätä opastetaulua, niin täällä on siis toiminta, tai täällä on ensimmäisiä merkkejä ollut jo 500 ennen Kristusta, mutta sairaalatoiminta on alkanut 1600-luvun alussa täällä. Ja sitten sairaalatoiminta on lakannut vasta 1962, eli aika vähän aikaa sitten. Ja tää on siis toiminut mielisairaalana tai sairaalasaarena. Ja käytännössä se on tarkoittanut sitä, että kun tänne on tuotu hoitoon, niin sitten tänne on myös kuollut. Ja toi äskeinen veneen kapteeni kertoi, että tuossa vieressä on semmoinen saari, minne on sitten niitä ruumiita käyty viemässä. Ja siellä sitten, jos haluaa käydä yöaikaa, niin siellä voi olla luurankobileet. Siellä ilmeisesti kummittelee. Mutta lähdetään katsomaan, minkälainen saari tää on. Tosi mielenkiintoista. Tässä on nyt tää sairaalan sisäpiha, missä ollaan. Jotenkin tuntuu hurjalta ajatella, että täällä on nuo ihmiset silloin suljettu loppuelämäksi. Vaikka siis kaunis paikkahan tää on. Täälläkin on tosiaan tämmönen pyöränkorjausasema. Ja täällä toisella puolella on tää infotaulu, mikä me eilen esiteltiin. Hei hei, kiitos! Kiitos! Sitten me sanotaan nauvalle heipat ja hypätään bussiin. Jälleen on tullut yksi seikkailu päätökseen. Täällä mä oon jo kotikonnuilla ja hyppään tuosta vielä bussiin ja sitten suuntaan kotiin, mutta oli kyllä ihan mahtava reissu. Meille sattui siis aivan uskomattoman ihanat säät ja Parainen tarjosi meille kyllä parastaan. Nauvo oli tosi ihana ja tosiaan pyöräiltiin siis pikkupätkä sitä saariston rengastietä. Saariston rengastielle kannattaa suunnata keväällä sitten pyöräilemään, siellä on
aivan mielettömiä maisemia, jotka on ehdottomasti näkemisen arvoisia. Ja tuolla on mun bussi, mä juoksin sinne. Kiva, kun olit mukana. Moikka!